Terve kaikille, mä oon Tuomisen Tommi, mikä meininki? Hyvä. Tuo outo alku. Hienoa olla täällä ja esiintymässä räppäreille kyllä. Ja mulla on vähän siis, koska mä en tunne suomi-räppiskeneä mitenkään hyvin siis, niin mulla on vähän sellainen outo olo tulla räppäreille puhumaan räpistä tavallaan. Et se on vähän sama kuin mä menisin Jyrki Järvilehdolle puhumaan epäonnistuneista ryyppyreissuista. Mutta se, mitä mä tiedän siis suomi-räpistä, niin mä kyllä ihan tykkään siitä ja näin, mutta siinä on mun mielestä tietty vielä sellainen niin katuuskottavuusero, jos vertaa vaikka jenkkeihin. Että tavallaan mun mielipiteen mukaan siis sä tunnistat niin kuin todella katuuskottava ja hyvä jenkkiräppärin siitä, että se on joutunut linnaan. Ja hyvän suomi-räppärin sä tunnistat siitä, että se on kutsuttu linnaan. Tavallaan Cheekikin, jos se menee jenkkeihin, voi olla silleen, että vittu meitsikin on istunut linnassa. Jenkeissä ollaan tietenkin silleen, niin kuin, että vittu linnaa. Ja Suomessa ollaan silleen, vittu linnaa! Yeah! Mut siis oikeesti, siis mä kuulin, että siis yksi suomi-räppäri, siis Solonen on istunut oikeesti linnassa. Että onko asekauppa vai huume? Ei, totaali kieltäytyy. On sellaista. Sekin voi mennä jenkkeihin ja silleen, miksi sä jouduit linnaan? No, sanotaan, että aseiden takia. Nähdään. Joo. Mutta se on sitä. Mutta on äärimmäisen siistiä siis ollut päästä nyt niinku juttelemaan paljon räppäreille ja mukava porukka. Ja osa niistä oli mulle just silleen, että mä aion räpätä niin kauan kuin mä kuolen. Älkää vittu räpätkö niin kauan. Oikeesti jos me 40 vuoden päästä tästä vanhusräppiä oikeesti. Se on lonkka kolottaa. Ja toistojen tehokeino, vaan ei vaan muista sit seuraavaa lainia. Lonkka kolottaa. Vittu, okei joo. Cheekillä on edelleen ne samat muijat mukana siellä. Rinnat roikkuu pikinä. Joo, sit mä ymmärrän sellainen, että sori vaan, mut on pyrkinyt rajoittaa. Jenkeissä on vähän oikeasti käynyt tälleen, että Ice Cube esimerkiksi, se on yli huomenna täyttää 44 muuta Ice Cubea. Niin. Se oli viime vuonna siis Suomessa keikalla, kyllä. Ja kyllä mun mielestä se, että vittu, jos sä oot jenkki gangsta-räppäri ja sulla on niin vähän keikkaa, että sun pitää Tampereen ratinaan tulla saatana mustan makkaran sekaan sinne heittää. Kyllä se olisi aika ehkä niinku, että tiedätkö, kaveri on kuitenkin silloin perhe, se on keski-ikäinen, se on miljooneri, ei se ole enää vittu fuck the police, se on enemmänkin hug the police, niinku jos nyt siitä lähdetään saatana, joo. Mutta se on sellaista, ja oli siistiä siis päästä nyt ehdottomasti niinku räppäreiden mukaan. Me käytiin Vaasassa siis räppifestareilla, jotka on kyllä ainoat räppifestarit, jotka minä tiedän, jos esiintyy Dingo, mutta Mutta siellä oli oikeesti niin siellä oli poliisit oli kuullut, että siellä on huumeita. Ja sitten teki ratsian sinne ja mä en tiedä, ne oli vielä ilmeisesti vähän niinku tulkinnut väärin tällaista nuorisoslangia, koska ne ratsasi siis pajamaja. Mutta ei ne kuulemma löytänyt mitään laitonta shittiä sieltä. Pujaa. Siis ja oikeesti yksi räppäri valitti mulle niinku, että vittun poliisit, miksi ne aina ratsaa siellä, mihin räppärit menee? Niin mikskö hän? Oot sä kuunnellut yhtään teidän biisiä? Siis, siinä on yksi sellainen aika kantava teema niissä kaikissa. Et siellä on oikeesti se Oodi Pajalle on yksi biisi silleen, että se lauletaan silleen, niin kuin, että polta vaikka ulkona, polta vaikka sisällä, polta vaikka äitillä, polta vaikka isällä, polta aamulla, päivällä, illalla. Niin saa olla vittu aika tyhmä poliisi, joka aika paljon tykkää tupakasta tuo. Joo, siellä oli oikeesti kyllä sellaista meininkiä, joo. Okei, mutta mä en tiedä, mä luin oikeesti, että Pipefesthän on Suomen niinku suurin rap-tapahtuma kesäisin. Ja mä luin, että siellä oli viime vuonna noin 20 000 kävijää ja 45 tyyppiä jäi kiinni, 45 huumerikosta.
niin kuinka paska poliisi meillä oikeasti on? Ainoa. Jos mä seisosin siinä niinku portilla ja niin mä käyttäisin vaan yhtä aistia, niin mä saisin tunnis kiinni vittu sen verran niitä. Se on oikeesti niinku sellaista. Okei. Niin se on hyvä. Mä aina lopetan parhaaseen juttuun, niin kiitos. Tää oli mun setti, oli tässä. Tommi Tomini kiittää. Kiitoksia, olitte loistava yleisö. Kiitos! Hei.